toistaan palvelukseen halutaan. Diplomi-insinööri, kudos tuotantojohtaja. Arsamas 16, työnantaja tarjoaa. Suljetun kaupungin eut, eksentliikraatia. Juotseva juoma pettää kaikilla mauilla. Ravintosäteilytetty, ei bakteriongelmaa. Meillä on sinulle suunnitelma täällä ja tänään. Täällä on sinulle elämän tehtävä. Jevgeni Malekovitsis, hulliologi ja tuotantokeskos. Vasko, organoi ja terveellinen tulosyksikkö. Valtion tiedekeskus, reilu työnantaja. Saat perehdytyksen työhön, imusolmuke suojataan. Työtehtä 5 kuuluu tutkimuksen valvontaan. Kudosparmin harapointi, varmennusta ja seulontaa. Asut ja työskentelet huippulaboratoriossa. Saat työskennellä öisin ja aina kun vaaditaan. Luova ja oma aloitteinen, et kiinny liikaa lapsiin tai eläimiin. Tiedosta tulos tavoitteet, valituille ilmoitetaan kirjeitse heinäkuussa. Insinööri kysyy ja luoto vastaa. Insinööri kysyy ja luoto vastaa. Insinööri kysyy ja luoto vastaa.